feedbackit tulee ihan wow. käskemättäkin. Joo. Wow. Tuossa niin, tuossa todellakin paljastui. Efekti parhaat puolet. Tässä on ihan yllättynyt itsekin. Tämä on erilainen, mutta on silti niin kuin äärimmäisen toimiva. Joo. Eikä ehkä luultavasti löydy mistään kaupan hyllystä ihan noin vaan tätä juttua. Eli nostamme hattua Jannelle ja toivomme, että tulee lisää näitä tosi hienoja pelaajia Suomessa. Mut saa sitten vain ihmetellä ja mennä leikkimään sinne leikkimökkiin sitten. Täytyy myös muistaa, että aika pieni vahvari tässä käytössä, että siinäkin mielessä niin tulee tosi muhkeat saamit. Tuossa on aika iso paletti ääniä, mitä äsken kuului tuossa niin kuin 5 minuutin aikana. Joo. Pientä ja kaunista ja sitten tuli isoa vahvaa myös. Joo, ja se ilman, että koski siihen koneeseen niin ollenkaan, että näillä vaan volyymia näillä säädöllä saa. Ja sormien dynamiikan hallinnalla. Joo. Se on se juttu kanssa.